Noni, hai hai. Suomesta soitetaan, että lepo vaan. No niin. Tässä on nyt sitten paikalla Hiihtoliiton korkein strateginen ja taktinen johto. Mikko Koukki, sulla on rooli tässä elokuvassa. Kerro vähän sun roolihenkilöstä. Olen tuonne Suomen hiidon huoltopäällikkö. Tämä voide pitää Ludmilan muun pieneliöstön ja satiaiset luotolla. Pidän huolta niin kuin voitelusta ja suksihuollosta ja vähän tämmöisistä jutuista. Minkälainen kaveri tämä pakarina on muuta? Se on semmoinen... joukkuepelaaja ja antaa kaikensa suomalaisen hiihdon ja isänmaan asialla. Suomi on noussut takaisin valioiden joukkoon, maailman huipulle. Veikko Kataja on kunnallispoliitikko, rävimiehiä. The International, anteeksi, the Finnish Ski Federation. Yes sir, they are our men. We are terrible, terrible, sorry. Hiihtoliiton kautta nimenomaan edetään uralla ja sanotaan, että kyynärpäitä ei käytetä. Käytetään semmoista hyvää, hyväksi todettua voitelua. Tiedätkö sinä, mikä on paradoksi? Minä sanon sinulle, että minun elämäni, se on juuri sitä. Mieluummin minä elelisin tuolla rauhassa mökillä, Suomen luonnossa, ja nauttisin aamu usvasta järvellä ja heittelisin suuhuni puhtaita suomalaisia puolukoita. Tää on kaveri, jolla on päämäärä. Se on ovella ja kettu. Mut kyllä sillä täytyy olla semmoinen ihan aito usko siihen. Tällaiseen isompaan asiaan. Ison yhteisen asian puolesta toimiminen sallii sitten kaikenlaiset keinot. Eikä nyt saatana kukaan ole pystynyt löytämään sitä vitsiniekkaa. Oi perkele! Tämä sitä saa, kun on veripussi jollain. Jalat, mutta ei aivoja. Koko tämä johtoporras on ihan siinä kiikun kaakun. Ja se on aina hauskaa, kun ihmiset on kusessa. Pyritään tässä tällä tieteellisellä valmennuksella siihen, että päästäisiin edes lähelle. Jätkät nauraa. Kansakunnan menestyksen vuoksi me täällä kaikki ollaan. Ja siksi minä kysyn sinulta yhden kysymyksen. Niin. Saanko kysyä? Mennäisi vielä. Niin. Teillä oli niin. Molemmat nauraa. Kaikki nauraa.